Moro. Muun TV löytää tällä kertaa itse asiassa Helsingin Lauttasaaresta, josta löytyy myös pelaamisen tulevaisuus, ainakin Xboxin osalta. Esittelyssä Xbox 360 Kinect-liiketunnistusohjaajan, joka periaatteessa ei edes ole ohjaajana, koska siinä ei ole ohjaajita, vaan sitä ohjataan omalla keholla. Sillä se siis eroaa Movista ja Wiin ohjaamista. Ollaan täällä pressitilaisuudessa, joten mennään tuonne siellä tsekkaan, millainen tämä kyseinen ohjain oikein on, millaisia pelejä siihen on ja näin poispäin. Kierretään ympäri täältä nämä eri pelipisteet, mitä täältä mestasta löytyy. Tässä meillä on ensimmäisessä pelipisteessä. Tiedätkö yhtään, mikä tämä peli on? Kinect Adventures. Kinect Seikkailut, okei. Okay. Mennään seuraava. Täällä on siis yhteensä 5-6 eri peliä. Ne on sijoitettu tänne ympäri tätä mestaa. Tämä itse asiassa näyttää just sellaisella paikalla, mikä näkyy kaikissa niissä erinäisissä pelimainoksissa, kun ihmiset pelaa niin kuin perheenä onnellisena jotain pelejä, niin tää on just sen näköinen kliseinen mesta. Your Shape, eli tää on joku kuntoilujuttu. Tää on kuntoiluohjelma, eli periaatteessa tässä on 3 eri vaihtoehtoa. Sä voit olla personal trainer ohjauksessa, sit sä voit tehdä tommosia minipelejä, ja sit sä voit harrastaa joogaa tai chiita ja sen sellaista vähän rauhallisempaa juttua. Okei, tää ei kuulosta yhtään muuta tuota, kun me jatketaan eteenpäin toisaalle täältä. Kiitti, moi. Okei, eli Kinect-seikkailut, Kinect-jooga-pelit. Täältä jostain löytyy lisää Kinectia. Kinect elukat. Eli tää on tää hyvin paljon parattu tiikerin tassuttelupeli. Hyvä. No nyt se tippuu, se harjoittelee vielä. Sitten lähdetään juoksemaan. Juokse. Tää on tätä hardcore-pelaamista parhaimmillaan. Tää on seuraava piste. Täältä meiltä löytyy vielä ajopeliä Kinectiin. Kinectin joku ajopeli, en muista sen nimeä myös itsekään. Mä en itse ole ihan varma, että mitä toi niinku ratin heiluttu ilmassa, miltä se tuntuu, mutta testaa sitä vielä myöhemmin. Kinectin julkisen pelistä varmaan kehutuin, joku tanssipohjainen peli, jossa käytetään koko kehoa pelin ohjaamiseen. Siihen näitä tanssimatot on ollut markkinoilla aika monta vuotta, niin en mä tiedä kuinka iso mullistus tääkään on. Ja sitten meiltä löytyy tää Kinectin originelleen julkaisu, eli se pakollinen urheilupeli, Kinect Sports. Sieltä löytyy monta eri lajia, tuolla pyörinyt taustalla keilailu. Joo, se on keilailua. Mä olen näin urheilija nuori. Moro, hei, mitkä fiilikset nyt? Tosi hikiset. Eli mitä sä oikein pelasit tossa äsken? Joyride, miltä tuntui? Mä oon hemmetin hyvä kuski oikeassa elämässä, mutta pelissä ihan paska. Okei, onks nää... Miltä nämä muut pelit, oletko koittanut näitä muita? Joo, mä kävin tanssiin tuolla vähän Lady Gagaa ja sitten tuolla alhaalla vähän hyppimässä ja pomppimassa. Sen takia mulla on niin kauhean hiki. Okei. Mutta siis nämä toimii kuitenkin, nämä pelit sun mielestä? Joo, ja kyllä näillä nörtti hikoilee. Joo, no mä veikkaan, että siinä on aika monelle nörtille hyvä syy ostaa Kinect itselleen, että pääsee pienestä pelistä. Jos tää opettaa mut tanssimaan, niin vaimo tykkää. Sitä varmaan itse. Terveisiä vaimolle. Terkkuja vaimolle. Jees, kiitokset. Sitten meillä on myös tää julkkaritten tärkein nurkkaus, eli tää, missä saa ruokaa. Meillä on tällä kertaa tarjolla tää on leipää, missä on jotain välissä. Mä en ole hirveä. Tonnikalaa, okei. Okay. Se maistuu aivan leivällä, jossa on tonnikalaa. Testaan vielä, mikä tää toinen on. Mitä tässä on? Joo, tämmöset peruspelaajasnäksit. Tonnikalaa ja halpea ainesosia. Mikä erottaa Kinectin esimerkiksi Wiista ja PlayStation Movista? Kinect on ensimmäinen kerta, kun pystyy pelaamaan ilman minkäänlaista kapulaa, ohjainta tai mitään muutakaan tasapainoalusta. Se ei vaadi mitään muuta kuin siihen mennä eteen, jonka jälkeen Kinect-sensori tunnistaa varpaista päähän asti pelaajan tai pelaajat, jos on enemmän pelaajia, jonka jälkeen se pääsee hyppäämään itse mukaan peli ilman mitään muuta. Millaisia pelejä tällä pystyy tekemään, koska tässä nyt alkuvaiheessa oli enemmänkin tällaisia niin kuin pikkupelin tyyppisiä, pystytäänkö tällä rakentamaan jotain tyyliin uutta Falloutia tällaisella ohjauksella tai jotain muuta vastaavaa?
Tuo on ihan hyvä kysymys, minkä voisi kysyä tai esittää ehkä enemmän noille pelin kehittäjille, koska nyt tällä hetkellä, kun uusi tekniikka kyseessä tai uusi alusta, niin se, että niin kuin tällä hetkellä Kinect tuo niin paljon uusia mahdollisuuksia ja potentiaalia niin kuin peleihin ja innovaatioihin, että mitä pelin kehittäjät itse haluaa tehdä. Nyt me ollaan nähty vasta ensimmäisiä pelejä, mitä täällä tänään demottiin, ja sitten julkaisussa on noin 15 peliä, mutta samaan aikaan Kinectin taustalla on pelin kehittäjä porukkaa, isoimmat kaikki EA, Activisionit, me itse Microsoftit, Konamit, Ubisoftit, kaikki tekee Kinectille tällä hetkellä pelejä ja on sitoutunut tekemään sille pelejä. Niin se olisi kiva tietää, mitä niiden laboratorioissa mietitään, että mitä kaikkea voi tehdä, koska ensimmäistä kertaa uusi tekniikka, jotain ihan uutta, mitä siellä tehdään, niin sen näkee, se voi aika näyttää. Onko tässä tulossa ihan pysyvä juttu Xboxille vai onko tämä joku tietty välivaihe, että esimerkiksi kun Sonyllahan oli Aitoja aikanaan, mikä oli vähän sama tapa, että se perusti just vaan liikeohjauksen, mutta se floppasi kuitenkin ja nyt se tuotti sitten Movina takaisin, niin onko tässä tulossa niin tämmöinen jatkuva Xboxin hittituote, mikä tulee seuraavankin boksiin vai onko se vaan joku tällainen välijuttu? Perinteisiä pelejä tai perinteisellä ohjaimella olevia pelejä, Halo ja Gears of War ja muuta, meillä tulee koko ajan ulos. Me ei olla missään vaiheessa viemä perinteistä ohjainta pois eikä näitä pelisarjoja, koska monet ihmiset rakastaa niitä ja niitä ihmisiä on maailmassa yli 40 miljoonaa. Jos normaali pelijulkaisu on 100 metrin juoksu, niin tämä on meille tämmöinen maraton. Eli pitkäaikainen panostus. Okay. Koska Kinect julkaistaan ja mikä hinta tulee sitten olemaan? Marraskuun 10. päivä saapuu kauppoihin Suomessa ja Kinecti voi ostaa kahdella eri tavalla. Voi ostaa valmiiksi sensorin, pelkkä sensori, mukana tulee Kinect Adventures-peli ja hinta tulee olemaan palttiaralla 150-170 euron välissä, riippuen vähän jälleenmyyjästä. Ja se toimii kaikkien Xboxien ja Xbox 360 kanssa, mitkä on myyty tähän päivään asti käytännössä. Ja sitten lisäksi, jos ei ole Xboxia, niin sitten voi ostaa sen paketin, missä on mukana 4-giganen Xbox 360, se uusi malli, mikä tuli just äsken myyntiin. Ja lisäksi Kinect sensori ja Kinect Adventures, ja sen hinta tulee olemaan palttiaralla noin 300 euroa, riippuen vähän jälleenmyyjästä. Ja lisäksi sitten Kinect-pelissä on hauska juttu, että kaikki pelit on halvempi kuin normaalit pelit. Niiden suositus on 50 euroa, kun normaali pelien hinta on ollut yleensä 69-75 euroa suositus. Ja totta kai jälleenmyynnissä taas kiinni. Mutta sisältää monin peliä ja kaikki muut yhdessä paketissa. Ei tarvi ostaa mitään, ei tarvitse käyttää paristoa, ei muita kapuloita, ei mitään. Siihen vaan pelaamaan. Se eli 3 huntilla pääsi alkuun, jos ei ole Xboxia. Mä asun itse kerrostalossa, niin eikö tästä niinku se niinku pienimuotoinen ongelma, jos sä rupeat hyppimään siellä ja pomppimaan pitkin seiniä, niinku, että siitä tulee häätöä ja muuta vastaavaa? Toivottavasti ei, riippuu varmaan miten pelailee, mutta en mä usko, että siitä on mitään ongelmaa sen enempää kuin, että pidetään kotibileitäkin himassa, jos pidetään ääntä, mutta tässä ei ole sitä karaoke-osuutta nyt mukana todennäköisesti. Onko tässä ääniominaisuuksia? On, ääniominaisuuksia on esimerkiksi Video Kinect chatilla, niin voi ottaa yhteyden ihmisiin toisella puolella maailmaa, jos molemmilla on Kinect-sensori ja Xbox Live-yhteys ja Xboxi. Ja sitten ensi vuonna me tullaan tuomaan myös siihen Windows Live Messenger-yhteensovuissa, eli tuodaan satoja miljoonia ihmisiä, jotka voi ottaa PC:ltä yhteyden taas sitten suoraan tuohon Xbox 360 videoyhteyden. Jos mä itse tämmöisenä 100-kilosena jässikkänä hypin vähän kovempaa, niin voi olla, että siitä voi kuulla aika vähän kolumista, mutta en mä kengätellä välttämättä sitä kotona muutenkaan. Ja siellä voi olla mattoa ja näin poispäin. Ei siinä ole mitään, en mä näe siinä mitään ongelmaa. Kinectiin on nyt saatu ensi tuntuma. Mulla oli alun perin fiilis tätä kohtaa oli vaan se, että se on vaan liiketunnistusohjain ilman ohjainta. Eli siihen nähdään, että kun meillä on Wii ja meillä on Pleikkarilla on Move, niin en mä silleen kokenut, että tämä olisi mitään uutta ja mullistavaa, vaan tämä on yksi ja sama juttu niiden kahden muun rinnalla. Sanotaan nyt näin, tuossa 3 peliä testasin, eli toi, mikä se nyt oli, Kinectimals, sitten oli toi se Dance Central, ja sitten oli tämä ajopeli, mä en huomannut katsoa mikä sen nimi oli, mutta no joo, se on näistä julkaisupeleistä varmaan ainoa ajopeli, niin sen tietää siitä. Lähetään nyt siitä tiikerin rapsuttelupelistä, niin sehän oli ihan lapsille suunnattu, mutta jotenkin mulle jäi semmoinen fiilis, että se oli vähän niinku kökkölön buginen, tai ei buginen, vaan semmoinen, että mulla ei ollut mitään havaintoa, että seuraako se elikko mun liikkeitäni vai ei. Mulla meni vähän niinku hakoteille, että mitä sen tiikerin kanssa täytyy oikein tehdä ja näin poispäin. Mun nähtävästi se on vaan semmoinen temmelysjuttu, mikä on pienelle lapsille tarkoitettu. Mutta en mä usko, että se nyt ainakaan mikä julkisopelien hitti tulee olemaan tämä Kinect Animals. Vähän pelillisesti kyllä köyhä. Ei vähäkään, aika köyhä loppujen lopuksi. Sitten tämä Dance Central kyllä vaikutti tosi lupaavalta siinä mielessä, että okei, totta kai tuossakin nopeasti testasi, niin oli vähän hakoteilla, että mitä ihmettä mä olin tekemässä. Mutta se tuntui toimivaan, siinä oikeasti pitää tanssia, se ei ollut vaan sitä, mitä mä pelkäsin, että se olisi jotain tanssimattotyyliä, eli sun pitää vaan askeltaa saatana nopeasti, niin kuin vittu jengi tekee jossain kinopalatsin siellä Boost Move-pisteellä, vaan siis se on sitä, että sun pitää oikeasti tehdä oikeita tanssiliikkeitä, heiluttaa koko kehoa, käsiä ja jalkoja ja kaikkia boodia sheikkaa siinä samaan aikaan. Soundtrackilla oli nyt ainakin Beastie Boys ja Lady Gaga ja Mia, mikä kuulostaa ainakin mun korvaan ihan erittäin hyvältä, joten ainakin sitä kohtaan on odotuksia, että se voi olla tosikin toimiva.
Ja sitten oli vielä tämä ajopeli. Ja mulla oli sitä vähän ennakko-odotukset silleen, että sä pystyt niinku periaatteessa istumaan sohvalle ja sitten käyttämään just jalkoja niinku polkimien tilalla ja sitten vaan heiluttaa kättä ilmassa ratilailla. Loppujen lopuksi kyllä tuossa oli osattu tehdä järkevästi vähän erilaista liikeritä, että se ei ollut vaan sitä, että heilutetaan rattia edes takaisin vaan, ja tuossa sait power-appia käytetty, niin sun pitää läimiä vähän ilmaa ja vetää sitä rattia tässä ees taas, että saat jotain nitroa boostattua, niin kyllä se tuntui ihan toimivan. Mä en tiedä, siis ei tosta tosiaankaan mitään sitä tiukkaa ajoskabaa saa aikaiseksi, mutta sehän ei tosiaankaan Kinectin tarkoitus, eikä yleensäkään tällaisten liiketunnistusjuttujen, että pointtihan näissä on se, että nämä on helppoa pelaamista niille, jotka eivät osaa pelata enimmikseen. Eli toisaalta on koko perheen juttu, ja tähän Central vaikuttaa nyt tähän mennessä lupaavimmalta, mutta eiköhän tuohon nyt, jos nyt otetaan tähän Nintendo-vertailuun, niin hei, jos niillä nyt on niinku Wii-ohjaimella jotain Super Mario Galaxia ja Zelda ja Metroidia, niin eiköhän nyt niinku sitten saada Kinectille ja esim. Movillekin saada tehtyä ihan tällaisia kunnon pelejä näiden minipelikokoelmien sijaan. Loppufiilis. No, en mä tiedä muuttuko mun ajattelutapat Kinectistä sen suuremmin. Se tuntuu ihan hyvältä, se tuntuu toimivalta. Ehkä tommoset just, mitä täytyy käyttää koko kehoa, niin on niitä, mistä mä eniten tykästyin. Eli joku jonkinnäköinen nyrkkeilytappelu voisi olla toimiva idea. Tai muu tällainen, esimerkiksi joku UFC-tyylinen tai joku tämmöinen potkunyrkkeily, se voisi olla siistiä. Tai sitten toi vittu Star Wars-peli, semmoinen, missä pystyy niinku käyttämään kättä heilottamalla voimaa, jotain tällaisia. Kyllähän tosta nyt niinku saa aikaiseksi jotakin, täytyy vaan toivoa, että kehittäjät osaa tehdä. Mut joo, vertailussa niin ei pysty oikeastaan vielä vertaamaan, onko tää paras näistä kolmesta nyt olevasta liiketunnistushärdellistä. Kinect Impressi spesiaalille nyt tässä. Kinectista kuullaan vielä, no viimeistään marraskuussa ja varmaan gamerin nimissä on ehkä sitä ennenkin, mutta marraskuussa on julkaisu, niin siitä eteenpäin tulee sitten arvosteluja. Minä kiitän Moon TV ja gamerin nimissä ja kinesteettisiin kuulumisiin.